taas vähän vanhempaa kalustoa, eli siirrytään täällä Turussa valmistettuun nimenomaan näitä Mårten Trievaltin kelloja. Toinen kelloista sijaitsee Norjassa, jonne mekin olemme lähdössä keskiviikkona. Ja tämä pienempi matkakello on myös lähdössä Norjaan mukaan. Tämä Mårtenin matkakello on tehty tosiaan Turun suunnalla vähän täällä ympäriinsä eri firmojen avustuksella ja vähän eri työntekijöiden avustuksella 2 vuotta sitten. Ja tämä on sille 3. varsinainen sukelluksen päivän esittäytyminen. Toki sitä on muutenkin kyllä käytetty, mutta varsinaisesti sukelluksen päivässä 3. kerta. Kellon tilavuus on 728 litraa ilmatilaa, joka tarkoittaa sitä, että myös yli 700 kiloa pitää olla painoa koko järjestelmässä, jotta se suostuu menemään pinnan alle. Ja nyt siellä tämä runko niin sanotusti, mikä siinä on tehty, niin painaa noin 200 kiloa. Ja loput painoista, noin 500 kiloa, löytyy kellon alahelman sisäpuolelta. Siellä on isoja lyijyharkkoja, jotka on sinne valettu. Ja sitten siellä on vielä tasapainon vuoksi tämä seisomislavetti kaksiosasena alapuolella. Ja sitten nämä kulmapallot, jotka yhteensä tuovat sitten sen viimeisen 100 kiloa siihen painoon. Sukelluskellon muoto on oikeastaan sen takia tämmöinen kartiotyyppinen, että paineen vaikutuksesta, kun ilma puristuu kasaan, niin kuitenkin sitä ilmatilaa sukeltajalle, hengitystilaa, jäisi mahdollisimman paljon, kun ilma siellä puristuu kasaan. Ja näin ollen se puristuu vaan tuolta helmasta prosentuaalisesti enemmän. Myöskin tasapainolla on oma merkityksensä, eli se on sitten se helma myös sen takia vielä vähän isompi. Jouko laittaa tavallisen kuivapuvun päälle. Eihän ne oikeastaan tarvitsisi laittaa sinne kuin kahluu saappaat, jos hän haluaisi. Eli ainoastaan se, mikä jää kellon helman alapuolelle ja ehkä vähän sisäpuolelle tuon tekstin kohdalle, niin se on se, mikä kastuu. Ja mitenkään muuten siellä sitten kellon yläpuolella, no oikeastaan tulee vähän kuumempi olo, kun ilma puristuu hiukan kasaan, niin se luo sinne pikkusen painetta myöskin ja näin ollen myös lämpötila nousee. Ja oikeastaan vähän sumuttaa, tiivistää ilmaakin niin, että se on vähän niin kuin pienessä sumupilvessä sitten niin kuin lähtisi sukeltamaan ja ei ainakaan ole kylmempi kuin täällä sitten rannalla. Katsotaan vielä kettingit. Hyvin lavetti pysyy tasapainossa ja siirretään kello tuonne sukelluspöntön toiselle puolelle ja sen jälkeen vasta Jouko kipuaa sisälle. Nyt voitte nähdä nämä mahtavat lyijyharkot, mitkä sinne on valettu, niin ne on sinne kiinnitetty kellon helman sisäpuolelle omille korokkeille ja ne ei sieltä oikeastaan itsestään pääse edes liikkeelle ennen kuin ensimmäinen niistä on poistettu ja se on hiukan lukittukin paikalleen, eli sillä tavalla turvallisesti on kaikki kiinni. Kello on myös samaa kokoluokkaa kuin 1600-luvulla tuossa Tukholmassa Vaasan laiva oli kaatunut ja siellä muutamia vuosikymmeniä myöhemmin sukellettiin tykin putkia ylös ja silloin jo 1600-luvun puolenvälin jälkeen käytettiin aivan vastaavan kokoista kelloa, joka sitten mahdollisti sen, että sukeltajat laskeutuu niinkin syvälle kuin 30 metriin. No niin, nyt Jouko nouseekin kellon sisälle, notkeasti kuin kärppä hän asettautuu jalustalle. Ja ainoastaan tosiaan se, mitä me tässä nyt näemme Joukosta, niin tulee suurin piirtein kastumaan. Muuten siellä on ihan hiljaisen valtakunnan tunnelma.
Ja kaikki valmiina, eli lasketaan Jouko tutustumaan myös siihen Aurajoen huippunäkyvyyteen. Ikkunat, jotka siellä kellon yläreunassa on, 3 kappaletta, sangen pieniä, eivät ole oikeastaan tarkoitettu sukeltajaa varten noin suoraan ihan katsomismielessä, vaan niiden avulla myös sinne kellon sisälle suodattuu se valo, mikä luonnonvalona sinne kelloon ylipäätänsä voidaan sitten pinnalta saada. Sinne se menee kauan. Sinne se meni Aurajokeen. Reissä pystyy hengittämään siellä ilmalla, mitä sinne jäi sinne niin kelloon. Syvyydessä löytää takaisin kelloon ja saada sieltä sitten taas hengitettävää ilmaa. Saa nähdä, tuleeko pelkästään tyhjä kello vai näkyykö jalat myöskin mukana. Noin, kyllä sieltä vaan mieskin tulee mukana. Tosin viime kesänä, kun täällä oli vähän kansainvälisiä vieraita, niin eräs tanskalaisista huumorivieraistamme teki sellaisen katoamistempun, että hän kiipesi tuonne kellon ylähelman puolelle piiloon ja hänestä ei näkynyt mitään, niin että ensimmäiset katsojat vähän pelästykin sitä, että nyt se kello tosiaan tulee tyhjänä sieltä, mutta nyt Joukokin näyttää sama malli, mutta pikkusen kyllä kantapäät näkyy tuolta, että no niin, nyt on hyvin korjattu tilanne. Ella. Kun saadaan Jouko vielä tuolta tänne lavan suuntaan, niin annetaan hänen itse kertoa kokemuksistaan, eli katsotaan vähän, että miltä se on tuntunut, kun tällaisena päivänä, kuumana päivänä lasketaan muutaman metrin syvyyteen tuonne Aurajokeen, niin kysytään hiukan, mitä siellä, miltä se ylipäätänsä tuntuu. Noin. Pienet aplodit varmaan voidaan antaa. Ihan kiva. Se mitä tänne ei näe eikä tunne on se, että heti kun se menee veden alle, se on just sen verran, että se on siellä, niin paine rupeaa tuntumaan korvis. Ja samaan aikaan kun se vesi nousee hiljaa sinne kelloon, niin se lämpenee. Ja tulee täyshiljaisuus. Ja siinä vaiheessa, kun se pysähtyy, niin sitä ei itse huomaa, kun se lähtee nousemaan. Mutta sen tuntee välittömästi, kun paine rupeaa laskemaan, eli kello nousee, niin ilma kylmenee. Ja hyvin varhaisessa vaiheessa se kosteus, joka siellä on, se näkyy sumuna. Ja jos te laitatte kotona lasin väärinpäin veteen ja vedätte sen ylös, niin siinä vaiheessa, kun se siitä vedestä helppaa, niin siinä on semmoinen pikkainen imuvaihe. Niin se ei ehkä näy tänne. Se kuuluu ja näkyy tuonne kelloon. Paine putoaa yhtäkkiä, niin se näkyy sumuna siellä kellon sisällä. Ja saman tien kellon ulkopuolelta kyllä näkyy, en mä usko, että tässä ilmassa näkyy, mutta näkyy semmoinen pieni pölläys, kun sieltä tulee sitä vesihöyryä pois. Korvis tuntuu hyvin, hyvin selvästi, hyvin nopeasti, ei olla kuin hetki pinnan alla. Mutta uskokaa tai älkää, niin tossa kun en mä tiedä kuinka syvää mä olin, mutta sen verran koitin, että jalalla, että pohja oli aika lähellä, eli tuossa on semmoinen 6 metriä vettä. Niin mä näin jalkani, kun mä seisoin tuossa tasolla, niin siellä pohjassa. Et sen verran Aurajoessa kyllä näkee, että ei se ihan säkkin pimeätä ole. Vaikka se tästä näyttää, että siellä ei tosiaankaan näe yhtään mitään.
Mutta tässä tilanne on tänään, sanoisin näin, että mä kiitän hirveästi kaikki, jotka on ollut yleisönä mukana. Oli todella hienoa tänään olla täällä. Ja mun täytyy kiittää niin montaa ihmistä, että mun menisi varmaan puoli tuntia, kun mä tässä kaikki kävisin läpi, ketä mulla on syytä kiittää, että tämä päivä on mennyt todella hienosti. Pekka Mattila tuolla takana, niin vakain käsin, todella hienosti hoitanut tämän kraanakuskin homman. Mutta muuten tosiaan, niin tässä on monia ihmisiä, jotka on ollut mukana ja ollut esiintymässä, niin heille todella, todella hyvät kiitokset. Tämä homma jatkuu tuolla uima-altaalla, siellä on nuorisoa altaassa. Mutta tänään on hieno päivä, aurinko paistaa. Pieni iloinen perhonen lentelee kukasta kukkaan, lemmikistä leinikkiin ja siitä nurmen nukkaan. Pieni iloinen perhonen kukkien mettä maistaa, se lentää vihreillä niityillä ja ihana aurinko paistaa. Oikein hyvää kesää kaikille. Menkää katsomaan nuorisoa. On ovi valmiina auki ja siellä on sukeltajat valmiina altaalla.